Kivistön fitnessgymin yhteyteen on avattu siis uusi Loaded sali konseptilla sali salin sisällä. Tuossa näkyy muuten fitnessgymin showroom ja siellä on siis jo entuudestaan melkoisesti laitteita, hyviä toimivia laitteita, mutta nyt siis 1.3. avattiin Loaded, eli Jari Bulmentulan konsepti Loaded sali. Käydään tsekkaamassa vähän muutamia mielenkiintoisia laitteita, mitä siellä salilla oli. Eli siellä on tuo Watson merkki hyvin edustettuna tuolla Loaded 2 salilla. Onko se nyt Loaded 2? Jos Loaded 1 on tuo Tampereen sali, niin tämä Loaded 2. Tässä on tämä ensimmäinen mielenkiintoinen laite, eli hakkimasiina, jossa on tämmöinen jännä kahva, jota pumppaamalla pystyy muuttamaan tuon laitteen kulmaa. Kyllä, todellakin siis en ole koskaan aikaisemmin nähnyt vastaavanlaista vekotinta. Tuosta näkee meikäläinen vähän pumppaa sitä vähän alaspäin. Ja sitten siinä on sellainen pieni vipu, jota kääntää ja sitten sitä pystyy pumppaamaan ylöspäin. Tuo jalusta myös liikkuu ylös ja alas, eli pystyy sitäkin muuttamaan sitä kulmaa, asentoa. Ja erikoinen systeemi, jos miettii, että tässä pystyy esimerkiksi kesken kaiken toinen kaveri niin laskemaan kulmaa tai nostamaan kulmaa tarvittaessa, eli voi mekaanisesti muuttaa sitä rasitusta sarjan aikana, joka on kyllä metka juttu. Eli jos mä käänsin tätä vipua ja sitten mä vaan pumppasin sitä ylöspäin ja testasin, miltä se tuntuu jyrkemmällä kulmalla. Erittäin harvinainen tapaus tuo laite. Ehkä pikkasen saisi olla alemmas, saisi päästä vähän alemmas tuossa. Meikäläinen tykkää kyykätä hyvin syvältä, niin siinä ihan snadisti liikerata ei riitä sinne meikäläisen lyhyille koiville, eli se pikkasen nappaa siinä, mutta sitäkin pystyy säätämään. No niin, sitten tämä jalkaprässi, iso jalkaprässi, jossa on tuo kelkka halkaistu. Ja se, mitä se käytännössä tarkoittaa, siis että tuossa keskellä on tuommoinen metallinen rautaputki, joka pitää nuo kaksi erillistä kelkkaa yhdessä. Eli sitä pystyy perinteisellä tavalla tekemään pitämällä tuota metalliputkea tuossa kiinni ja silloin se prässi toimii normaalisti. Mutta kun tuon putkin ottaa tuosta veke, niin sitten pystyykin näppärästi tekemään esimerkiksi yhden jalan prässejä niin, että se tuntuu oikeasti ihan hyvältä. Eli meikäläinen tuonne kampeen tuonne, siinä oli vähän haasteita mennä tuonne prässiin ja tulla tuolta pois, siinä on niin paljon kaikkea mekaniikkaa, mutta todellakin siis, niin kuin näette, niin pystyy tuon jalan viemään hyvin tuohon keskelle ja yhdellä jalalla. Ja siis muutenkin tuossa tilaa on tosi paljon, mutta yhdellä jalalla on tosi näppärää tehdä jalkatreeniä, jos haluaa esimerkiksi enemmän takareisia, pakara-akselia painottaa, niin jalka vaan tuonne ylös keskelle ja sitten vaan yksi jalka kerrallaan, yksi kelkka kerrallaan tekee tuota jalkaprässiä. Tuossa jos molemmat jalat yhdessä tekee, niin se on ehkä snadisti silleen huteran tuntusta, mutta tietysti niille ihmisille, joilla esimerkiksi on jaloissa pituuseroa tai on jotain lonkkien tai muiden välitysten kanssa ongelmia, niin tuossa pystyy tekemään tolleen vapaasti molemmilla jaloilla. Siellä oli noita räkkitelineitä useampia. Siinä näkyy muuten ihan alussa se toinen prässi, semmoinen perinteisempi versio. Tyyli on tuommoista tummaa ja räppi soi, kuten nykyään yleensä noilla monilla saleilla soi rap. Siellä on käsipainoja, oikein tyylikkään näköisiä käsipainoja, tommosia niin kuin erittäin kiinteitä, tiukkia mötiköitä. Ja taisiko siellä nyt olla 60 kiloon asti. Käsipainoja kyllä riittää reilusti, siellä oli hyvä määrä noita
kässäreitä. Siinä on 40-set ja alhaalla näkyy 60 kilon käsipainot. Toistaiseksi 60 kiloa on siis isoin paino. Siinä on vähän erilaisia kahvoja. Oli lapiokahvaa, V-kahvaa, erilaisia tommosia versioita, naruja. Ja oli vipuvarsilaitteita, erittäin näppäriä. Se on varsinkin kaksi sellaista tosi nastaa vipuvarsilaitetta selälle. Tykkäsin tosi paljon. Ja on punneruskoneita, vipuvarsipunneruskoneita, on penkkejä, vinopenkkejä. Sitten tässä toinen tämmönen, tai itse asiassa kolmas tämmönen erikoisempi laite, eli tämmönen ristikkäistalja, jossa on tuo penkki kiinteänä tossa, jota pystyy siis säätämään eteen ja taakse. Ja sitten tietysti tuo ristikkäistaljan kulmaa, eli tuota taljaa itsessään pystyy siirtämään tuolta alhaalta ylös ja kaikkea siltä väliltä. Ja tuossa pystyy esimerkiksi tekemään hauiksia ja ojentajia tosi näppärästi. Oikein metkalaite, jota tykkäsin tehdä. Tuossa vähän pumppalaa hauiksia. Eli sieltä lähtee ne vaijerit sieltä alasuunnasta ja siinä pystyy sitten hyvin pumppailemaan ja hakee kunnon venytystä hauiksille ja se veto pysyy siellä kivasti siellä alhaalla asti. Ja sitten ojentajia pystyy tekemään myös hyvin erilaisilla variaatioilla varmasti pystyy tekemään. Tuossa olkapäitäkin pystyy tekemään ja kun sitten siirtää sitä taljaa alhaalta ylemmäs, niin sehän lisää taas erilaisia vaihtoehtoja, mitä tuossakin laitteessa pystyy tekemään. Tuossa oli tommoset jännät fat gripit, noin kahvat, hyvällä pinnalla ja paksut gripit siinä, niin se oli hyvin jännän tuntusta. Sitten seuraava erikoisempi laite, eli pullover-kone. Ja tässä myös on hyvin säätövaraa, eli jos haluaa esimerkiksi sen penkkiä pystyy säätämään ja sitten tuota, että mistä asti tuo lähtee tuo veto. Eli sitä voi sitä tavallaan tuota kahvaa siirtää sinne taaemmas. Ja siinä on semmoinen pyörä, jossa on tuommoinen tappi, jolla pystyy sitten niin kuin säätämään, jos haluaa esimerkiksi, että enemmän rinnalle, niin silloin siirtää sen tuohon eteenpäin. Ja jos haluaa enemmän selälle liikkeen osuvan, niin sitten enemmän sinne taakse. Tuossa meikäläinen tekee enemmän sitä selkäversiota, hakee kunnon venytyksen sieltä takaa asti. Mutta jos haluaa tehdä rintaa ja tekee sen enemmän tuossa etuasennossa, niin sekin mahdollistaa sen. Ja sitten viimeinen näistä erikoisemmista laitteista oli tämmöinen viparikone, jossa tehdään tätä vipareita. Normaalistihan niitä tehdään istualteen. Ne viparikoneet on semmoisia, missä on penkki. Niin tässä onkin tämmöinen platformi, jota pystyy siirtämään ylös ja alas ja seistään tuossa masiinan edessä ja tehdään noita vipareita. Oikein hyvän tuntunen, jännän tuntunen, kun siinä nuo kahvat ja noi systeemit tuossa pyörii. Eli siinä pystyy tekemään hyvinkin eri kokoinen ja eri pituudella oleva tyyppi noita vipareita. Ja oikein hyvin nappaa tuonne sivuolkapäähän. Omasta mielestäni oikein toimiva sali on kuulemma tulossa lisää laitteita vielä tässä kevään kesän aikana. 14 lisää laitetta. Itse annan ihan 5/5 tähteä. Mainio sali Kivistössä, Loaded. Käykää ihmeessä katsomassa salia, tutustukaa. 2 salia yhden hinnalla käytännössä. Kiitos. Mika out. Boom, baby.